No niin, ja tervetuloa tänne Amnesia hillittömän siistiin maailmaan. Pistää pelejä vähän eteenpäin, katso mitä saadaan aikaa. Uusi custom story nimeltään Obscurity. Ja tälleen näin, katso mitä siellä tapahtuu, kun pannaan starttiin. Onko meidän kaikki jutut päällä? Kai meillä on. Se nähdään sit kohta. Joo. Siellä on. Olemme pihalla. Kaikennäköiset ötökät. Törisee, pörisee. Holy fuck. Up in the middle of the woods. Ollaan niinku metsän keskellä herättiin. Always. I know I'm dreaming, but it always feels strangely real. I'm disoriented and confused. My head hurts. Otapa aspiriini. Joo, ollaan näköjään pialla. Ihan pialla. Mitä meillä on sydän ja sit mun aivot. Sitten ei oo mitään muut. Nehän riittää. Okei, tuolla on tommonen mökki. Ja kuuloistaa katolla. As I stumble through the foliage, feelings of familiarity rush back to me. Okei. Okay. I've been here before. Nice. Täällä on tämmösiä. Niitä ei pysty hiplaa. Ei haittaa. Tuossa on kivi. Ei saa juosta ja. However, something is wrong. Okei. Okay. I'm not alone. Joo joo. I'm not alone. Joo joo, sieltä tulee joku kohta päälle. Something is stalking me, lurking in the shadows. Sitten on lurkkerit suoraan StarCraftista. Töyttää ässiä. Emmekö nyt? In the distance I see a house. My house. Usually I'm not able to reach the front door. However, tonight was different. Oh! Tänään päästiin kotiin. Ei sammuttu kesken matkaa. Kohtas jutellaan. Ton kiven jälkeen rupeen juttelemaan tässä näin. Kohta, nyt. Ei siinä ole kuin puska. Pääsikö me ovelle saakka? Joo. Hiplata ove. I grabbed the doorknob and twisted. Locked. Ovi oli lukossa. Hillittömän siisti. Ui saatanan perkele. As my vision fades, I hear a whisper. Come to Crescent Village. Joo joo. Hei, entä yhtä. Kuulut musiikkiaka. Joo joo. Holy ass. Presenttaa. Siis holy ass, ei presentannu vaan Electric Creature Ready. Joo joo, nyt mennään. Obscurity. On tämän kustomin nimi. Ollaan kuoltu näköjään. Herätään henki, kun tuottaa tulee semmonen käsivatos tolleen. Ja kaikessa leffoissa tulee aina. Ei kai se mitään. Nyt... Okei. Okay. Niin musiikki. Joo joo. Continue. Siinä lukee jotain tekstiä, ei saa mitään selvä niihin fimmeen. Fimmee? Melkein himme ja pimmee. Joo, en mä tiedä. Omituista musiikki. Pystyykö nää skippaa? Okei. Okay. Voice actors. Simon Elisabeth Fatter. Antagonist. Okei. Okay. Peruna. Okei. Okay. Kartanon peruna. No värve. On muuten hyviä kartanon perunan lastut. Body found in Crescent Village. Questions left unanswered. Just yesterday afternoon, a body turned up. Mitä fuck it lukee? In the forest surrounding the village. Mikä on TGST? Turbo Gaming Station. David, tätä. Mitä? Joo joo. Mitä Venäjää täällä tapahtuu, minä en saa mitään selvä tuosta noin. Police officer... Police have officially ceased the investigations until further notice. Hitto kun ei saa hirveästi selvää, toi on hirveä himmeä toi himmeä, kun tommonen sekava. Joo, ei se mitään. Mennään eteenpäin. Onko meidän kompura päällä? No, ollaan tää jossain. Crescent Village.
That name has been ringing in my ears, haunting me in my dreams. Oh. It was a small but peaceful little town. I grew up there with my parents and my sister. I don't remember much, but one day my sister died, and I was sent away to London to live with my aunt and uncle. Joo, tää on vähän niinku toi... Mikä tää on tää saatana? Will Smith oli siinä se yksi, mikä hemmeti sarja se oli. Prince of the Bel-Air tai joku vastaava. Tuli mieleen tästä vaan. Eventually the memories of my childhood slipped away. Joo joo. I became a successful lawyer, working in a small law firm. Huh? I never looked back. Ja sit sit tuli Batman. But now my past is haunting me. The nightmares I'm having. Remnants of my childhood. Oh. That's why I'm traveling to Crescent Village. Something happened there that I don't remember, and I need to confront it. Holy ass. It's just that something feels wrong about it. All my instincts are telling me to stay away from there. Joo. But no. I must rid myself of these awful nightmares. No niin, mennään riddaan. I need this. Cool. Cool beans. Päästäkö me eteenpäin jo? Painan nappia tapahtuu juttu. Mennä piimaan ja just siitä niin. Loading screen. Loading screen of darkness. Tuoko se meidän darknessia vai mennäkö me eteenpäin? Niin kahvi juodaan. Joo, no niin. Pihalla on ääni. Mitä siinä lukee? Tää, joo. Juostaan tänään. Joo. Siellä on vuori. Näyttää ihan niinku, joo. Ihan hyvä näyttää. Siinä lätäkkö. Vähän pimeät. Vähän se on kivi. Mitä helvettiä? Mene varmaan tänne näin, joo. Joo, moro. Ei oo paha ääni edes. Mä oon pikkunen. Joo, no ei siinä mitään. Mitäs tää? Joo, oh, aidaus. Siinä oli skripti. Loading script. Ei saa, että... No ihan kiva, kun latailu ennen väliin. Päästään eteenpäin. Hohoho! Joo joo. Ei siinä haittaa. Kattelivat tossa mun koneen lämpöä. Onko se verta? I need to go find some help. I'm pretty much stranded here. Cool beans. Mitä hitto hirveen börinää kuuluu tausta? Onks tää jotain? Tää on aika kovalla musiikin tehdä. Mennäänkö tänne? Mitähän se kirjoitteli? Myöntäns. Something's not right here. Joo, mennä inni. Onks tää, onko tää inni? Ei oo, kun se on lukas. It is locked. Tää on niinku jalat jäänyt tänne. Hitsin pitsi. Näyttääkö hullu tossa varjosta? Mitä hittoa? Katsotaan, että siinä oli kädet tossa. Ei ottaa. Tää on ihan selkeä inni. Tai sit tää on niinku joku tommonen talo. Kyllä se varmaan talo on. Täällä on lappu seinään. Lattialla. A few days ago, one of the local's children went missing. Alright. Se on lokasa. Maybe there's another way in. Onko täällä? Holy guy crapper. Mitä on tämmöset? Okei. Okay. Piece 2/3. Alright. Onko täällä 1/3? Joo. Hullu setti. Mitä siinä on seinä? Joo joo. Kiitos. Ihan selkeästi kirjoitat. Me ei tarvitaan tohon tämmöset juttu. I need way to reach it. Missä se olisi kolmas? Onko täällä? En pääs sinä. Ei mitään siinä. Joo, tota... Joo, onko täällä? Mitäs täällä on? Se on puska. Ja kivi. Kivinen puska. Holy crap, täällä on hirveä tämmönen tunneli. En varmaan mene sinne. Käydäs testaa tätä ovea. Se on lukas ja se tarvitsee kivin. Kiven kun on avaimen. Joo, kyllä se varmaan kivelkin pääsee tekee sitä avaimemaan. Juu. Jes. Aika jännä ääni tuli. Ei haittaa. Mennään tänne tynneliin. Vai mennäänkö tänne eka? Päästäkö me tänne? Ei. Graveyard. Ei mennä sinne. Päästäkö me tänne? Missä me löydetään kolmas pala tohon puzzleen? Onko se täällä? Nyt pimeys tuli. Ei ku ihan... Ei se kuulu vielä mitään ihan.
Loppu äänet. Joo joo. No ei kai se. Ei kai mitään. What the fuck? Joo joo. Otapa se. Joo kiitti. Mitä saatana? Mitä sä lukee? Tuli aika hiljasta. Pimeet, joo. On aika pimeätä. 3,5 rodia ja sitten päästään eteenpäin. Joo joo. Tota, mitä siitä on? No, mennään se näin. On aika hiljasta joo. What the fuck? Cool beans. Pitääkö nää tota rappuset yhdistää varmaan joo? Aika monen kaveri. Combination doesn't work. Pistää ykkönen kakkosen. Kakkonen ykkösen. Ei. No pitääks mun pistää sitten tälleen? Mikä ykkönen toi? No meneekö se sinne ihan ylös? Noni joo. Kakkonen. Kolmonen. Nice. Mennään ylös. Joo, tuli aika tommoista niinku hiljasta. Eikä se haettaa. Mitä näitä bugittaa? Loppuva äänet. No, ei se ihmeempi. Tää hampat musiikit. Nyt on ääniä taas. Täällä on ovi. Hirveä sekainen huone. Tulee katsoa tuo ovesta joku. Täältä kaapista. Ei tullu. Ei uskaltanut. Ei uskaltanut. Onko tää taulun takana tää? Ei. Onko meillä mitä muut täällä huoneessa? Hei, meillä oli lanterni. Mitä saatana? Mistä me semmonen saatiin? Joo joo. No, ei kai se mitään. Mä en näe tänne. Tuolla kukkaruukulu pitää tälle. Käydään katsoa täältä. Onko meidän täälläkin öljyä? Nyt tulee joku. Hehehe, ei tullut, ei uskotunut. Mitä se luki? Niin, niin, 0 kertaa. Ah! Ovi auks. Ihan siisti. Täällä on tää hulluus selkeästi. Oh no. Se tippu siitä. Vähän jännä. No matto tossa. Mitä sit on? Joo joo. Ei ollu siellä mitään. Ei ollu sielläkään mitään. Cool. No ei kata mitään. Seinä tippu siitä. Seinä kun mikä tää on tämmönen taulu. Täällä on ovi auki. Tämmönen ihan paskaks. Voi ei. Verta joka puolella. Aika isot kädet oli jatkallu. Joo joo. Hui, älä jää sinne nikit. Huhuhuhuh. Joo, no ei kai siinä. Mennään tänne päin. Ei niissä löytynyt mitäkään. Heitä toi tonne. Meni ihan paskaks. Onko täällä ketään kotona? Ei oo. Niin me pitää niitä rodeja löytää. Joo joo. Street rodit 1-3. Täällä on ovi. Mitäs tossa? Tarvitsee avaimen. Okei. Taas on pistetty ovet lukkoon. Hemmetti. Onks tää jotain? Ei. Rotat ne rotisee. Mitä rottii siinä? Tännekin pistetty hirveesti kamaa. Joo, täältä päästä ulos vissiin. Mennään helvettiskit. Tylevaisi. Joo, ei mennä sinne vielä. Se on lukossa. Se on rikki se lukko. Find a way to the innkeepers. Tonne, mikä tää on huone? Joo. Siinä on avain. Kellariavain. Tervetuloa. Okei, pitää servaa. Joo joo. The keys included in this message. Cool beans.
Tuo oli Tinderi. Miksi muuta? Ei oo. Pimpiri bomberi. Ei soi. Siinäkin on Tinderi. Tää on hullu. Juu, meillä on nyt avain oikein. Oh, mitä hittoa? Se on äijä. Käydä kysymyksiä sen herran. Miten hän löyt? Haluatko nää sisään? Hirveä tämmönen. Slow motion. Mitä hittoa? Onko ne siinä? Ei oo. Ei uskalla olla. Lähti karkuun. Rupasi jänskättää. Niin on kellari toimi. Joku avain. Tää on varmaan kellari. Joo. Ovi aukes. No, mennä tänne. Mites tää? Olisiko meillä öljytä? Tuon Tinderi. Hei, joo, kiitti. Joo. Täällä on tommosia ritaariosia. Tämä ovi. Sehän aukes. Oh no. Sorkkisrauta. Ei ollut ketään siellä. Okei, sorkkarauta menee. Joo, joo. Hei, avaudu, kiitos. Nyt mennään. Täysin. Onko tää muuta? Ei, toivottavasti. Joo. Mikä se oli? Omituinen juttu. Joo, nyt avataan toi ovi. Sieltä löytyy jotain hullua. Toivottavasti. Box. Hehehe, äkki ovikin. Oh, mitäs tää? Se on lukossa. Ei toimi siihen. Se on kestävä. Et tuu tänne, saatana. Mitä tää on? Dinneri. Huhhuh. Nyt hirveetä musiikki tuli. I'm going to hide in the closet. Minä en tiedä mitä mulle tapahtuu, mut hei. Nyt katsotaan seinää. Tulee tuot joku jätkä. Hui saatanan perkele! Joo, terve sullekin, helvetin 16. Ei nyt yhtä. Mikä toi on? Ku hullu hämähäkki tässä. Joo joo. Hui saatana, mitä tapahtuu? Joka hiljasta. Okei. Se oli semmonen. Juu juu. Okei. I need to get out of here. Joo, se on varmaan ihan hyvä idea. Onks meillä mitään? Ei. Onks tää jotain? Ei jos jälkeen. Joo. Jätetään tää eka episode tähän näin. Ei rupea jännittää yhtään. Pitää ihmetellä. Joo, jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerralla lisää, kun mitä saa aikaisemmin silleen, niin mennään siellä eteenpäin ja näin. Orrataan sen näin se varmaan.